Käytännön vinkkejä maton suoristumiseen. Eli mattohan tulee monesti tällaisessa tiukassa paketissa ja on ollut rullalla jo jonkin aikaa varastoinnin ja kuljetuksen aikana. Sitten kun se on paketista avattu ja rullataan auki, ja jos matto jää, no tämä matto ei jäänyt hirveästi kurtulleen, mutta jos se jää, varsinkin tällainen vähän kovempi pohja, juuttipohja, niin siihen auttaa monesti se, että sitä työnnetään tälleen ristiin, tavallaan lähdetään aukaisemaan sitä mattoa. Jopa käsin voi taitella näin. Matto ei siitä vaurioidu, päinvastoin tykkää hyvää. Se alkaa oikenemaan. Ja sitä voi tehdä täältä pidemmältä matkalta. Mahdollisimman tiiviisti niin kuin avaa sen maton auki. Ja käsin koittaa vielä näin, niin silloin alkaa kulmat menee. Sama homma koskee tietysti liukuestepohjattuja käytävämattoja ja vastaavia. Ja sitten toinen ongelma on myös se, että monesti nurkka nousee pystyyn, mutta sekin on helppo ratkaista. Laitetaan juomalasi tohon, jääpalo ja juomalasin ympärille tänne lasin ulkopuolelle. Toki kannattaa suojata lattia, että kun ne jääpalat sulaa, ettei se vaurioita lattiaa. Näin ollen nurkat yleensä painuu alas asti. Tämmöisiä vinkkejä, ei muuta kuin oikenemisiin.